mitä ovat tulevaisuuden joutomaat, niin mä uskon, että asuinalueet periaatteessa niin säilynevät asumisen alueina kyllä, että se on harvinaista, että asuinalueet taantuisivat niin nopeasti tai niin voimakkaasti, että ne olisivat ikään kuin joutomaita. Tietenkin on taantuneita asuinalueita ja ehkä vähän rapistuneitakin, mutta asuminen on kuitenkin niin tärkeä toiminto kaupungissa, että sitä pyritään ylläpitämään niin paljon kuin mahdollista. Mutta se, mikä on kiinnostavaa, on tietenkin tämä kaupallinen ympäristö. Mä näkisin, että tulevaisuuden joutomaa-alueita tai tämän tyyppisiä alueita, tällaisia taantuvia alueita ovat nämä vanhat kauppa-alueet kaupungissa, koska ne eivät pysty kilpailemaan enää näiden uusien kauppa-alueiden kanssa. Meille tulee koko ajan suurempia ja suurempia kaupallisia yksiköitä, näitä kauppakeskuksia, uusia suuria kauppakeskuksia, jotka laajentaa, niin silloin tällaiset 60-luvun, ehkä osittain 70-luvun kaupalliset alueet, vanhat ostoskeskusalueet ja tällaiset, ne joutuvat todennäköisesti silloin taantuvaan kehitykseen, ja jollei niille löydy käyttöön, niin ne tyhjenee ja niiden hallit ovat tyhjillään. Tämä kehitys on jo olemassa hyvin voimakkaasti ollut esimerkiksi Yhdysvalloissa, mitä olen tässä käyttänyt esimerkkinä. Eli siellä näitä alueita on jo odottamassa purkamista tai uudelleenkäyttöä. Ja on ollut erittäin vaikea kuvitella, mihin nämä vanhat kaupat, niin kuin tämmöiset ostoskeskushallit, että mihin niitä voidaan käyttää, ellei niihin tule samantyyppistä toimintaa. Mutta jos ajatellaan tulevaisuuden joutomaita, niin melkein kääntäisin katseeni näihin vanhoihin kauppa-alueisiin.